kyllä. Varsinkin alkuun kun yleensä ottaa uudet patjat, niin muutama dekat jää tuntuu, että aika hapoilla, kun tuntuu vähän raskaalta, mutta nämä oli niin heti ekasta jästä lähtien. Niin tosi hyvän tuntuista kyllä. Olen tyytyväinen näihin 3-3 luokkaa. Ja onko plussa? Silloin, tai saako olla? Mä en tiedä, kun se on, menee toi, niin kuin, onko se 45% polvia lonkan välissä peittää. En tiedä tarkkaan. Siellä HPK:ssa mulla oli 3-4,5. Jäykempää kuin minä on vähän löysempää. Mä en muista nyt ihan tarkkaan, kumpi versio nämä oli niistä, mutta niillä oli kans vaihtoehtona siinä. Yeah. Siitä on panssari, tää on kuulemma sun tämän perussuomalainen niin, varustamerkki. No ei, että silloin just kun nämä panssarit vaihtoi se sääntö, että tuli pienemmät panssarit, niin tosi moni niin kuin kokeili keneskeä. Ja sitten kun netissä leviää kuvia, että yksi kokeili jotain, niin sitten siitä niin... Mäkin haluan. Niin, että aika moni siinä yhdessä vaiheessa kokeili keneskeä. Ja se itse niin vartalo siinä tuntui vähän semmoiselta hepposemmalta, mutta kädet oli hyvät, niin se ei ollut enää silloin. Mutta... Ja silloin varsinkin on ollut käyttää. Se on lähtee aika luja. Mites sulla on luistimen naru ja singlepussi? Onko siihen jotain tarinaa? Joo, tai mä oon itse asiassa kanssa kokeillut tuplapussia ja pelasalalla idea, että se suojaa sit siitä. Jep. Sit voidaan vielä kypärä, mä voin antaa tosta. Joo. Mattapintainen. Joo, tää on itse asiassa mun mattapintainen. Mä en tiennyt, että se tulee tällä. Siihen tietenkin vähän jää noin kiekojen ja hyvältä tuntui, niin seuraava maski on sitten se aksiksi, että tää on vielä niin tää Lefebvren kanssa tehty. Mutta sä oot CSM-kypäristä tykännyt? Joo, olen tykännyt, että itselle se niin kuin, tosi pieni pää on ollut ja sitten nää sai silloin, tietenkin nääkin tulee aika kustameina nykyään nämä maskit, mutta tää terävyyttä potkuu ainakin nyt toistaiseksi, kun on näillä jäljellä mitä on ollut, että uskon, että näillä tuon sitten jatkossa vetää. Ja tyylikästä valkosta on niin, pientä. Makeet. Vanhan liiton fiilis. Niin, joo, aina pitääkin. Monta vuotta sitä yksi osasta käyttänyt.